Laura Huhtasaari, te luennoitte juuri Eduskuntatutkimuksen keskuksen presidentinvaalit luentosarjassa. Te olette esittäneet, että presidentillä pitäisi olla oikeus hajottaa eduskunta. Miten näet, minkälainen vaikutus tällä olisi poliittiseen kulttuuriin ja sisältyykö tähän ehdotukseen jotain riskejä, kuten se, että presidentti voisi painostaa eduskuntaa? Presidentin tehtävä on käyttää isännän ääntä ja pistää peli poikki, jos eduskunta ei saa aikaiseksi kansalle tärkeitä asioita tai tekee kansakunnalle haitallisia päätöksiä, kuten tämä Caruna oli hyvä esimerkki, tai ei pysty tekemään ylipäätään päätöksiä. Että presidentti Niinistöhän itse myös sanoi 2014 Ylen kyselytunnilla, että olisi ihan hyvä järjestää uudet vaalit, jos kerta päätöksiä ei pystytä tekemään. Ei ole itseisarvo, että eduskunta istuu sen 4 vuotta, vaan se on itseisarvo, että saamme päätöksiä ja asioihin tulee vauhtia. Kiitos Laura Huhtasaari. Kiitos.